Moi! Nyt mä kerron teille, miten tulla hyväksi kehittyä shakissa, shakin pelaamisessa. Mä laitan mun levistykset parempaan asentoon eka. Okei. Mä voisin kuvitella, että ekas on kanttii silleen, jos et sä osaa vielä sääntöjä, niin ne pitää opetella. Ei välttämättä ihan kaikkia sääntöjä. Mun muistaakseni on jotain esimerkiksi johonkin turnauksiin liittyviä tai jotain tämmösiä virallisia, kuinka paljon aikaa on kellossa ja ton tyyppisiä juttuja. Niitä ei välttämättä tarvi, mutta se esimerkiksi, että miten ne kaikki nappulat liikkuu, se on aika tärkeää. Sitten sen jälkeen kannattaa varmaan niin pelata sitä jonkun verran ja eri ihmisten kanssa. Jos sä pelaat vaan saman tyypin kanssa, niin ehkä se on niin liian pieni tavallaan. Saattaa käyttää samanlaisia. Sillä voi olla semmoisia tietynlaisia toimintamalleja siinä pelissä, strategioita, mitä se aina käyttää. Vaikkei se edes siitä tajuisi sitä, se saattaa vaan niinku, se saattaa olla tällaisia taipumuksia. Sitten varmaan mä uskon, että jostain internetistä tai kirjastosta voi löytyä jotain hyvää tietoa silleen shakin teoriasta. Joku on varmasti joskus miettinyt, että hei, mitäs tätä nyt kuuluu tehdä. Sitä voi lukea, kannattaa opetella. Ja sitten kunhan vaan jaksaa harjoitella ahkerasti, niin kyllä se siitä.